Moikka ja tervetuloa Ihmemutsin uuteen videoon. Tämä video on toteutettu yhteistyössä Sudion kanssa. Sudio on ruotsalainen kuulokeyritys, jonka kanssa mä oon ennenkin tehnyt yhteistyövideon. Ja mä haluan tehdä tämmösen meditaatiovideon, mitä mä en ole ennen kokeillut. Ja tää hivelee sekä korvia että silmiä. Ja parhaiten sä saat tästä videosta kaiken irti, kun sullakin on kuulokkeet päässä. Tervetuloa mukaan. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja jos sä tykkäsit tästä meditaatiotyyppisestä videosta ja haluat näitä lisää, niin laita peukku pystyyn tälle videolle. Nähdään seuraavassa videossa.